Se, että missä vaiheessa alkoholi muuttuu ongelmaksi, on aika lailla veteen piirretty viiva. Siinä ei ole sellaista yhtä selkeää kohtaa, jolloin voi sanoa, että tähän asti kaikki on ok ja normaalia ja tästä hetkestä eteenpäin se on epänormaalia tai negatiivista tai jollain tavalla puhuu riippuvuudesta. On tärkeää pohtia näitä positiivisia ja ehkä negatiivisia asioita. Miksi juon voisi olla esimerkiksi lievittääkseni jonkun verran esiintymisjännitystä tai ahdistusta tai parantaakseni jonkun verran mielialan puolta, mutta on tärkeää kysyä tätä kysymystä itseltään, jotta pystyy havainnoimaan sen oman tilanteensa, miksi alkoholia käyttää, mikä siellä on taustalla, mitä kokee niiksi positiivisiksi ja toisaalta myöskin, mitä ehkä kokee negatiivisiksi vaikutuksiksi. Useasti meidän toiminnalla on aina joku funktionsa. Alkoholi istuu jonkun mahdollisesti tunnetilan läpikäymiseen. Se voi olla siellä palkitseminen, se voi olla pako ikävästä koetusta päivästä. Siellä on monenlaisia motiiveja siihen alkoholin käyttöön. Tämän superhektisen ylisosiaalisen kuluttavuuden vastapaino tulee halu käpertyä jonnekin omaansa. Ja jostain syystä ja aika ilmiselvästikin niin alkoholi on helpoin tapa nopeasti päästä omaan sellaiseen tilaan. Oikeutuuko mä sitä juomista sitten sillä työllä? Varmasti, että raskas työ ja raskaat huvit. Tämä on tärkeää pohtia, koska ihmisen muisti taaksepäin on usein valikoiva ja erityisesti alkoholi aiheuttaa monesti muistiin vielä vääristymää. Erinomainen tällainen apuväline on juomapäiväkirja, joka antaa aika hyvin näkyväksi sen, että kuinka paljon oikeasti olen käyttänyt alkoholia. Kun ajattelin, että mulla ei alkoholin kanssa mitään ongelmia ole, niin se ei myöskään niin kuin aiheuttanut minkäännäköistä itsetarkkailua tai laskemista, että paljon monessa päivässä se laatikko niin kuin hupenee. Me alkoholistit monesti vertaillaan, että naapurin Pekka se vasta juoppoon, sen sitten sinne hoitoon. Eihän mulla nyt vielä noin paha ole. Me etsitään ympäriltä niitä, kellä menee vielä huonommin. Jos tarvitsee aamulla, jotta pääsen sängystä ylös, ottaa edellisen päivän juhlinnan tai alkoholin käytön jälkeen rohkaisuja tai tällaisia loimentavia, niin tämä on aina hyvin merkittävä asia. Se kertoo siitä, että aivoissa on sietokykyä kasvanut jo aika merkittävästi ja tässä ollaan jo vahvasti riippuvuuden kehittymisen polulla. 40 lähestyessä huomasi, että talous ja aikataulujen järjestely mahdollistaa sen, että voi vaikka viikonloppuna käydä perjantaina kavereiden kanssa ulkona ja lauantaina, kun huomaa, että on tärisevä olo, niin ottaa siinä puoli päivää aikaa tasoittamaan. Sitten se on ohi. Sitten rupeaa laittelemaan pikkuhiljaa ruokaa ja avaa viinipullon. No sitten siinä menee lauantai mukavasti. Ja sunnuntai onkin sitten silleen, että no niin, maanantaina on töitä, että nyt ei uskalla enää ottaa. Ne on kaikki hirveän huolestuttavia, vaikka ne tavallaan voi naureskella, että on muuten hirveät hutinat. Paljonko me juotiin? No kyllä se viskipullo siinä meni. Jos alkoholi on muodostunut mielihyvän keskeiseksi lähteeksi, se saattaa altistaa riippuvuuden kehitykselle tulevaisuudessa. Alkoholi on mielestäni ok, jos se on ikään kuin sivuroolissa asioissa, vaikka juhlistamisessa tai muussa, mutta jos alkoholi muuttuu itsetarkoitukseksi, se on itse asiassa jo yksi riippuvuuden kriteereistä hyvin jo lähellä siinä, että täyttyykö. Ja tämä on asia, mikä ajaa monesti sitten jo kohtalaisen lähitulevaisuudessakin jo terveydellisiin tai sosiaalisiin haittoihin. Kyllä jokaisen kannattaisi miettiä, että kuinka paljon se hallitsee minun mieltä. Kuinka paljon juominen hallitsee minun mieltä. Kuinka monta kertaa päivässä mietin, että kun sitten tämä on tehty, niin sitten voidaan avata viinipullo. Tai kun sitten tulee joulu tai juhannus tai uusi vuosi tai vappu tai tulee joku muu juhlapyhä, niin sitten päästään oikein kunnolla istumaan. Hyvin tyypillinen ja edelleen minusta erittäin pätevä alkoholismin määritelmä on se, että kun se alkaa häiritä juominen arkielämää, perhettä, ihmissuhteita, työtä, niin silloin ollaan ongelmissa. Määrällä sinänsä ei ole merkitystä. Jos sä juot koko ajan, niin on hirveän vaikeaa asettaa tavoitteita ja tarkastella sitä niin kuin omaa juomista.
Eli kun pitää sitten jonkun kuukauden vaikka juomattomuuden, niin siinä ajassa, niin kuin aikana kerkeää itse miettimään, plus läheisten kanssa keskustelemaan siitä, että mitä sä ajattelet mun alkoholin käytöstä, mitä toiveita sulla on, tai onko me jotain yhteisiä tavoitteita vaikka parisuhteessa, mihin halutaan mennä. Ja sitten voi suunnitella, mitä tekee. Ja se on paljon helpompaa kuin vähän etäisyyttä.